täällä tänään tosissaan Lahdessa lanseeraamassa puhelinvakuutuksen kanssa lasten ja nuorten säätiön Dreams-lähettilyyden. Tämä tosi hyvä fiilis, ihanaa päästä taas vähän puhua ja vaikuttaa nuorten ajatteluun. Mä toivon, että nuoret saa irti sitä toivoa, luottamusta ja uskoa siihen, että se, vaikka nyt on vaikeeta, niin se ei tarkoita sitä, että tulevaisuus on vaikeaa. Mä rakastan puhua nuorille, koska ne on kaikista haastavin yleisö. Ja jos sä saat heidät pysyä sille 45 minuuttia tai 40 minuuttia aloillaan, niin musta se on niinku jäätävä voitto.